Tervehdys, se on Ilikka tässä, eli Isi, ja tää on mun videoblogi. Niille, jotka ei tiennyt, lääkäri diagnosoi mulle selkärankareuman 3,5 vuotta sitten. Nyt mä voin kertoa, että mä oon ollut 4 kuukautta täysin lääkkeetön. Mä teen näitä videoita kahdesta syystä. Siksi, että mä itse konkreettisesti ymmärrän sen, kuin pitkän matkan mä oon tullut tässä 3 vuoden aikana. Ja toiseksi sen takia, että te ymmärrätte, että se on ihan oikeasti mahdollista nousta tosi vaikeistakin tilanteista. Mulla oli oikeasti vuosi sitten, siis mulla oli vaikea kävellä. Vasen polvi oli tulehtunut, oikea nilkka oli tulehtunut. Selkään sattu. Oli tosi masentavaa. Nyt mä kuitenkin, mulla ei ole mitään ongelmaa, mä pystyn käymään, mä käyn 4 kertaa viikossa yleensä salilla. Mä keikkailen aika ahkerasti. Urheilen, käyn lenkillä. Nautin elämästä. Mä haluan kertoa, että mä en ole yhtään lääketiedettä vastaan oikeesti. Lääketiede on niin monessa asiassa jeesannut mua ja niin monta kertaa pelastanut mut. Mä olisin varmaan oikeesti kuollut ilman lääkkeitä jossain vaiheessa. Onneksi näin ei käynyt. Onneksi lääketiede on olemassa. Mä haluan silti näyttää, minkälainen satsi oli mun päivä annokseen 2 vuotta sitten. Siinä. Mä en tiedä, näkyyks kuinka hyvin. Siinä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pilleriä. Tämmönen kourallinen päivässä. Mä voin kertoa, että 26-27-vuotiaalle miehelle se ei ole hirveen herkku ajatella, että tää 10 pilleriä päivässä on sun loppuelämän juttu. Ja onneksi ei näin oo. Nyt mä en syö enää mitään. Koska mä en tarvi mitään. Mä oon kiitollinen tosi monelle ihmiselle. Siis mun ystäville, kun ne on oikeesti ymmärtänyt mua tässä matkan varrella. Mun päätöksiä, mitä mä oon tehnyt. Kaikki on tukenut mua. Erityisesti mä oon 2 ihmiselle kiitollinen. Ralph Ruiz, Peter Winslow Amerikasta. Uskomattomia opettajia. He on molemmat parantanut itseltään reuman. Ja en voi kuin suositella lämpimästi. Mut kaikki se on kuitenkin lähtenyt musta itsestäni. Ja se mitä mulla on opetettu, se on nimenomaan sitä, että se kaikki lähtee musta itsestäni. Ja siitä lähtien, että mä itse etin vastauksia alusta lähtien. Se lähti musta itsestäni. Ja sitten mä rupesin tulemaan tietoiseksi omista myrkyllisistä toimintatavoista, ajatusmalleista. Aloin muuttaa niitä. Ja sitten kun mä aloin ihan oikeasti rakastaa ja arvostamaan itteeni, niin mun keho alkoi vastata. Ja sit mä keskityin siihen, aina mikä on paremmin. Välillä mä romahdin, monta kertaa. Mä aina nousin. Ja aina keskityin siihen, mikä on paremmin. Ja nyt mä oon tässä. Vahvempana kuin koskaan. Joten älkää luovuttako. Älkää alentuko sairaudelle. Älkää tehkö itsestänne uhria. Se on paras päätös, mikä te voitte koskaan tehdä. Peace and love. Rauha ja rakkautta.